Kevin, otetaanko kilpailu, että kumpi on ensi Kuopiossa? Tulla vaan. NYTE. Nyt! Kenttäpajaa. Missähän se Kevi oikein vetää? Onko se täällä jo? Soita taas. Moi Kevi, ootko täällä jo? Joo, mä oon vielä täällä toimistolla, mä oon just aloittamassa vielä kenkiä alkaa tässä. Mä oon tulos, mä oon ihan just siellä. Jees, moi. Moi. Noni, taas kerran ollaan Kuopiossa. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Savonian ammattikorkeakoulun hallinnoiman Savolaisuus on makuasia-hankkeen kanssa. No mutta huomenta päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Täältä Kuopiosta. Kyllä, mä asun täällä nykyään. Tänään mun olisi tarkoitus päästä taas kerran kokeilemaan uutta työpaikkaa, nimittäin mä oon menossa Minna Kantin koululle ruoka... Mikä se nimi on? Ruokala tädiks? En mä nyt täti oo. Kokiks? Ei, kun mikä se on? No niin, tää ensimmäinen päivä lähti hyvin käyntiin, kun mä en tiedä sen oikeeta nimeä. Eli tarkoituksena on siis tutustua siihen, että miten kouluruoka oikein valmistetaan. No, mutta nyt kello on 7.15, eli mun pitää lähteä töihin. Let's go! Vähän näkyy enemmän mopoja kuin Helsingissä. Wow. Sieltä oppilaat saapuu vähitellen kouluun ja mä just kuulin, että täällä valmistetaan 1300 ruoka-annosta päivässä. Kieltämättä iski pienet paineet, nimittäin oikeesti mä oon niinku osittain vastuussa siitä, että nämä ihmiset saa ruokaa tänään. Ja mut tuntien mä en saa itselleni tehtyä ruokaa kotona, niin jos se saa yhtä aikaa, niin miten saa 1300? No. Käydään ottaa selvä. Oi, saanko mehän essun? Mites tää edes laitetaan? Eiku varmaan tänne. Tuolla kuulostaisi olevan action käynnissä ja mä tässä varmaan menen jo ensimmäisenä vessatalolle. Joo. Tänään menuissa oli tarjolla perinteistä jauhelijakastiketta perunoiden kerran. Päivän ateriat oli valmistettu lähitiloilla, joka laskee ruoan hiilijalanjälkeä ja tukee paikallisia yrittäjiä. Sitten lähdetään maustamaan päivän jauhelia sosetta, kun on. Tuossa on valmiina mauste, että mitä laittaa, ne on valmiin punnittu. Tuossa painetaan stop, laite pysähtyy, nostetaan tonsi. Mä laitoin kyytipojaksi hieman oreganoa, sokeria, pippuria ja suolaa. Miettikää, jos kotona tekisi näin paljon ruokaa kerralla. Ei tarvitsisi kuukauteen tehdä ruokaa, tai varmaan vuoteen. Sitten vielä kaiken kukkuraksi lihaliemi jauhetta. Sitten kansi takaisin. Ja siellä lähtee sekoittumaan. Seuraavaksi möyhitään lihakokkareet pienemmiksi, koska on se ikävää, jos siellä jauhelihakastikkeen seassa tulee semmonen isompi möhkäle vastaan. No, eikä se ole valmis. Vieläkin tulee, herranjestas. Tämähän on ihan reeniä. Painaa jonkin verran nää. Mä kaadoin noita tarjottimia varmaan 8 kappaletta tonne sekaan. Kaikki mukaan, ettei tää vinkkiä. Siellä lähtee sekoittumaan. Samassa keittiössä valmistetaan myös ruuat 12 lähialueen päiväkotiin. Nää lähtee ympäri Kuopiota päiväkoteihin. Nyt tulee paras osuus eli maistaminen. Katsotaan, että mitä on oikein saatu aikaan. No nam! Hyvin muussattu liha, jos jotain pitäisi mainita erikseen. Kattokaas, minkälaista kauhaa meikäläinen pääsee käyttämään. Ruoan valmistuttua se siirrettiin pienempiin astioihin tarjoilua varten. Nää tulee tänne kouluun vai? Joo. Joo. On kyllä halpaa ruokaa, herranjestas. Voin kyllä sanoa, että siinä lounasravintolassa, missä mä käyn, on pikkasen kalliimmat hinnat. Nyt kun on ruuat valmiina, niin käydään haastamassa joku koululainen pingiksessä. No niin. Mä oon koittanut Robini pingiksessä. Että... Tää menee ihan hyvin tää kumppaaminen täällä. Ette näe se video, et oikeesti? Mä en! Oi! Mä oon täällä tänään tehnyt kouluruokaa, niin tuutteko te syömään? Joo! Yks ei tuu.
Ei sitten, mä menen takas keittiöön. Nyt pikku sporttailun jälkeen mäkin pääsen syömään ihan omia pöperöitä. Hemme ummi. Taisi tulla pikkasen liikaa tuota jauhelijakastiketta maallilautaseen nähden. Vai mitä, että on vaan yksi oikea tapa voidella näkkäri? Tää tasainen puoli, ei tää reikäinen. Siis ne, jotka voitelee tätä reikästä puolta, mikä teidän ongelma on? Kello on tällä hetkellä vähän päälle 10, ruuat on tehty valmiiksi, nyt on henkilöstön ruokailu ja sen jälkeen aletaan tarjoilla oppilaille ruokaa. Mä varmaan päädyin itse tonne tiskausrooliin. Ja jos joku oppilas ei kiitä ruoan jälkeen, niin mä etin se. Mä oon tässä 5 vuotta kiertänyt ympäri Suomea kouluissa ja mä usein kysyn, että kuinka moni tykkää koulun ruoasta. Yleisesti suurin osa nostaa käden ylös, mutta sit siellä on jotain, jotka sanoo, että ei tykkää. Niin, niille mä oon vastannut, että tervetuloa mun kotiin nimittäin. Sen jälkeen kun on maistunut mun ruokia, maistuu erittäin hyvin kouluruoka. Kyllä mä kuitenkin muistan, kun esimerkiksi yläasteella oli joskus semmosia päiviä, että kaverit oli vaan, että hei, mennään kauppaan eikä syödä koulussa. Sitten me oikeasti mentiin kauppaan ja mä ostin joku donitsi ja limu. Voi vitsi, oli kyllä silloin harvinaisen idiootti. No mutta, syödään lautanen tyhjäksi ja jatketaan sitten töitä. Sieltä tulee ensimmäiset ruokala-asiakkaat, mikä on avaamassa oven heille. Nyt tervetuloa Ronin ravintolaan. Moro Roni. Moro moro. Mitä ihmettä? Sitten päästään mun vahvuusalueelle. Tiskaus. Täällä alkaa täyttämäänkin lasiastia. Joo. Laitetaan sitten tosta noin hetki pieni uutta. Siitä niin vaan. Ei muuta kuin vauhtia vaan. Siis täällä on nyt oikeesti varmaan 30 ihmistä ottamassa selfieä tiskaajan kanssa. Maistuko ruoka? Joo. Loistavaa. Ruokatunti alkaa vähitellen olemaan takana päin, mikä meinaa sitä, että täällä alkaa henkilöstö valmistautumaan huomista päivää varten. Siivoo paikat ja tiskaa välineet ja tekee tilaukset, että kuinka paljon ruokaa tulee huomenna ja niin edespäin. Meikäläinen kuitenkin nyt iskee tän Essun naulaa ja lähdetään vähän Kuopion keskustaa katselemaan paikkoja. Pyöräilys, transitio. Muoliman napa, the center of the universe. Lähetäis vähän kiertelemään tätä toria, jos täältä löytyis vähän jotain erikoista maisteltavaa. Nimittäin Pohjois-Savohan on Euroopan maukkain maakunta valittu vuosille 2020-2021. Käydään ottaa selvää, että pitääkö se paikkansa. Oi vitsi, me niin ostettais noin, jos Daniel ja Kevin olis täällä. Kauppahallissa oli kouluruuan tapaan tarjolla kaikenlaisia lähiruokia, joista yksi pisti erityisesti silmään. Täällä on kalakukkoa. Mitä se edes on? Onko se niinku kalaa vai kukkoa? Vai kalaa ja kukkoa? Pitäisikö maistaa? Eli siis mitä kaikkea tuossa nyt oli? Siinä oli... Tuolla kulkee se siankylki, tuolla kuoren ja kalan välissä ja sitten sitä muikkua. Mistä se kukko tulee sitten? Kuvioihin. Joo, siinä on nyt kalakukko annos. Tää tosiaan vielä lämmitettiin mikrossa, että pitäisi olla lämmintä ja vähän voita mukana. Oikeesti, mä oon vähän yllättynyt. Tää on ihan hyvää. Mä en oo normaalisti mikään hirveän iso muikkufani, mutta tää kyllä menee. Kalakukko, arvosana 3,5/5. Mä oletin, että se olisi ollut jotain ihan karseeta, mutta kyllä se maistuu. Oikeesti, tää ei ois mikään vitsi. Kyllä on kuitenkin pakko myöntää, että kyllä nämä mansikat maistuu vähän paremmalle. Siis kylläpä täällä Kuopiossa aurinko paistaa. Helsingissä on jo syksy. Täällä on niinku keskikesä. Ihan kuin olisi tullut jonnekin Espanjaan, jos myydään kalakukkoja. Mutta juu, tuli tämmönen säkki ostettua kaikenlaista tuliaista tuolta kauppahallista. Mitä oudoimpia asioita. Seuraavaksi pitää junaa ja mennään takaisin kotiin ja yllätetään Airi pikku tuliaispussukalla. Nähdään kohta. Moi! Kato mitä toi. Ei, mitä siellä on? On täällä risulta leipää, on mansikkamehua. Voidaan skoolata Horsman kukkakuohulla. Skoolataan vaan. Tervetuloa kotiin. Kiitos. Huhhuh, olipahan taas erikoinen Kuopion seikkailu. Hetkone, eikö Kevinin pitänyt tulla kans sinne? Missä se Roni on? Eikö me mennyt tavata tässä torilla? Roni! Rakkaat katsojani, tähän loppuun mä haluaisin vielä sanoa teille sen, että muistakaa syödä se kouluruoka, jos ootte vielä koulussa. Joo, siellä ei ole joka päivä pizzaa ja hampurilaisia, mutta se on hyvä juttu. Kouluruoka on hyväksi teille ja ilmasta, joten
se kannattaa syödä. Ei mulla muuta, mä menen nyt nukkumaan. Menkää te kattoo jompikumpi näistä videoista. Aita!